Otto 2, joko tämä nyt onnistuisi. Rupesin tuossa nimittäin Otto 1:llä kuvailemaan, niin eihän tämä tietenkään pirulainen ollut edes käynnissä. Ja melkoisen hyvään toviin kerkesin jo rupaatella siinä erinäisiä asioita ja syömään yhden mummon savujuusto lihaa pullankin. Perkule. Mutta tosissaan tässä on maanantain iltapalaa ja sitten vähän testin tynkää. Eli samalla testailin sitten tämmöisiä mummon savujuusto lihaa pullia. HKU-tuus. Suomalaista lihaa. Kyllä. Ja ruokajuomaksi sitten pakastin kylmää vettä. Ja tuosta sitten luiruttelen kohta puoliin vähän tuotakin. Mutta minä nyt jo nämä olen testannut. Yhden pullon olen testannut. Elikkä siitä niin. Päädyin siihen tulokseen, että aivan käsittämättömän hyviä on nämä. Siis. Semmonen ihan pieni savuinen juttu sieltä ehkä saattaa vähän pilkottaa. Ei kumminkaan hirveänä voimakkaana, mutta kumminkin. Ja siis suosittelen, käykääpäs ostamassa. Kyllä on meikäläisen makuun ainakin. Mummon savujuusto lihapullille lähtee kyllä 5/5, ihan ehtottomasti. Ja sitten tässä on vähän ympärillä terveellistäkin, tämän kun ottaa poikki. Joo, kananmunankin siihen paistelin. Mutta tämmönen tosissaan maanantain ilta palaa ja sitten tuli nämäkin testailtua. Ei kylläkään ihan ensimmäisellä otolla onnistunut, mutta sattuuhan sitä paremmissakin piireissä. On hyviä. Miltäs maistuu pakastin kylmä kraanavesi? Ai. Kyllä se on raikasta. Kokeillaanpas vielä tästä, kun pistää vähän sweet chili sausea. Entäpäs nytten? Kyllä. On. Toimii. Tämä hommahan toimii. Koska mun kävi lusikka hakemassa näille. Lusikalla olisi helpompi ehkä kauhoa noita naamaria. Joo. Ei tässä tämän kummempia. Käykää todellakin ostamassa ja maistakaa. Me like. Minä tykkään ainakin. Todella herkullisilla. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Mukavaa maanantai-illan jatkoa jokaiselle päällä maan. Morjentes!